No niin, terve, meikäläisen nimi on Jontulokset ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä on ilmoitusvideo luonnoista asiaa. Sitä, että kun äsken mä tulin lenkiltä kotiin, mä olin hetken aikaa ja sit mä väsäin. Nimittäin, yövlogia ei tuu. Koska sen takia, kun mä olen väsynyt. Joo. Kyllä. Mutta aamulla taas tulee videoita ja niin. Niin poispäin. Mutta täytyy varmaan jatkossa sitten tehdä yövlogeja, kun en nyt jaksa tosiaan tehdä mitään yövlogeja, mutta joo, tää asia on nyt tässä, se on moro.